loiskottelee ja tota näin pois päin. Tuhat 155 oli talon numero. Et tiedä miten, varmaan eksyit jotenkin, en tiedä. Miten eksyit? Sä varmaan painoit sellaista nappulaa tai niinku videonkuvaa, missä lukee live. Ja Pasi Viherraho ja Keuruo. Niin silleen sä varmaan päädyit sinne. Tai mä oletan näin. Ei tiedä vielä. Nää livet tällaisia, että voi sattua vaikka mitä. Tuothan voi lentää vaikka rengastuulilla siihen. Ei sitä voi tietää. En aja lyhyintä reittiä. Mun pitää tonni saada täyteen ehdottomasti tässä. Mä ajan varmaan sitten mä ajan sitten varmaan Mäntsälän kautta, että mä saan sen tonnin täyteen. Pääasia, että on 8 senttiä pitempi. Se on tärkeetä. Joo, kyllä, nimenomaan. Ei jää. Spämmimisestä voi muuten euroita antaa sit kenkää. Jos niinku koko aika samoja MP:tä heittää, niin kenkää vaan. Ei sitä hyvällä jaksa kattoa. Ei siinä ole mitään järkeä. Vai dokannu aamusta asti? Ei siinäkään ole mitään järkeä. Sekin on aika hölmöä hommaa. Hässi 7. Missä soot? Mä hässin. Mä oon hässissä. Hässi. Kyllä tää on ihmeellisiä paikan nimiä. Pirkanmaa. Mä oon siis Pirkanmaalla nytkin niinkä. Ihmeellisiä paikan nimiä täällä oikeesti on. Niin, maailmasta riittää kyllä asioita, missä ei ole mitään järkeä. Se on ihan totta. Se on oikeasti totta. Tällaiset huumekeskustelut vois karsi kyllä mun mielestä pois täältä, että täällä on nuoria, niin vois vaikka lyödä kenkää sit saman tien. Saman tien kenkää tollasista huimausaunekeskusteluista. Joo. Se on vähän niinku ei kuulu tänne. Lahti 103, Kuhmoinen 24. Kuhmoinen 24. Ei tässä hirveästi ole tullut juotua. Kyllä tässä välillä, kyllä mä lähetysten aikana otan, mutta en mä jaksa muuten enää tissutella. Nyt alkaa muuten pikkuhiljaa pimenemään. Alkaa pikkuhiljaa pimenemään meinaan tässä. Kattokaa mitä hieno maisema, kun aurinko paistaa siinä vielä.
nyt se paistaa kunnolla tästä taas. Nyt se paistaa taas kunnolla. Mikä Karijärvi? Mitähän? Tässä olisi kiva lampi. Harmi, ettei pääse autolla sinne viereen. On kyllä aika hyvin kasvanut jo umpeen. Mennään tästä näin. Ai, se oli 19, kun mä lähdin Soinista ja kello on nyt 22. Mä oon yhtä soittoa nyt ajanut autoon, niin 19.22.23 tuntia koppi perässä. 4 tuntia varmaan menee. Ennen kuin on suoriteltu. Kyllä harmillisia. Hei, tähän mä pysähdyn heittämään nyt kyllä vettä. En muuten pysähtynytkään. En ehtinyt jarruttaa niin paljon. Mihinkähän mä nyt sit pysähtyisin? Joku semmonen helppo paikka. Nyt on pakko lähteä vedenheitolle. Oispa linja-auto pysäkki. Tässä hamassa tulevaisuudessa. Olisi oikeasti kiva, kun olisi pysäkki, missä pysähtyä. Tässä olisi pysäkki. Tossa on pysäkki. Mä pidän pienen pusitauon, mutta en lopeta striimiä. Koska mä jatkan tästä nyt matkaa. Sama, siinä on talo justi. No niin, saa nyt nauttia mun pusemisesta. Noin. Lyödään siihen parkki. Pieni hetki. Ai ai ai.
Ai ai ai. Jatketaan matkaa. Lyhyt asia yleensä hoidetaan nopeasti. Tässäkin tapauksessa pysähdykseen taisi mennä alle 2 minuuttia. Ja hommat hoituu nopeasti. Toi on ihan selkeä puhelinkeskuksen näköinen tuo rakennus. Posti- ja Linnetin laitoksen aikaisia systeemeitä saattaa olla jopa, ettei ole käytössä. Mahdollisesti. En mene takuuseen siitä, jos jaan väärää tietoa. Mitäs sitten lukee kyltissä? Lukeeko siellä mitään järkevää? Lahti 94, Kuhmoinen 15. Kyllä. Täällä sitä vaan matkataan kovasti vanhaa nelostietä. Tämähän on vanha nelostie tää. Minkähän takia sekin piti siirtää tonne? Varmaan sen takia, että se on leveämpi ja nopeampi. Toisaalta tätäkin voinut kai leventää. En tiedä sitten. Loppuvelissä samahan se on, missä se menee, kunhan vaan menee. Joku vitun pitkänoukkainen lintu, huomasitteko? Onneksi ei tullut eteen. Siinä on vaan se riski, että se vie mennessään jarruputkia tai jotain alustan osia tuolta. Jos se sinne... Tässä on muuten kohta, missä mä kuvasin kerran yhtä hirveä. Se on YouTubessa jossain. Hirviä mä kuvasin. Mulla soi nyt hälytyskello päässä, että onkohan taas päivämäärät kohdallaan. Mikäs tässäkin on joku huoltoasema, puita on kasvanut ja
ei kyllä ehtinyt näkyä videossa, mutta siis niinku on varmaan 15 vuotta ollut, 20 vuotta ollut hoitamaton paikka. On kyllä surullista, että noita vaan ei enää, noita vanhan liiton juttuja on. No ei varmaan, jos liikennemäärät on tällaisia, niin eihän siinä nyt sitten enää mitään. Se on kannattamatonta bisnestä ja ei sellaista kannata pitää yllä, kun ei tuota mitään. Se on vähän ikävää se. Se on ikävää se, kuulkaas, joo. Joo, jos toi on toi Ihamäki oikeesti taas nää timpelipompeli, niin kenkää vaan. Pääsee paljon helpommalla. Nää on valitettavasti, meillä on tällaiset täällä laitospojat pyörimässä. Nyt on viisari, puoliviisarin mittaa alle puoli tankkiin kamaa. Keskisellä oli muuten oikeesti aika halpaa toi diiseli. Tai halpaa ja halpaa. Mutta verrattuna yleiseen hintatasoon niin oli paljon halvempaa. Oli kuitenkin alle 1,70. Ei nyt paljon, mutta ihan vähän se. Ei varmaan liikennekameraan pääse. Näihin aina pitäisi jäädä kyttäämään, että pääsee kameraan. Tässä on liikennekamera ihan selvästi. Tää on muuten just sellaista pusikkoa, että tässä varmaan on Tässä varmaan on hirviä. Ainakin täällä on peuroja ihan. Siinä on jo liikennemerkki. Tää on sen näköistä seutua. Ei kun on siinä hirvimerkki. On siinä hirvimerkki. Mä just rupesin kattelemaan, että siinä on niinku... Et siinä on niinku peltoa ja tollaista niittyä ja siellähän ne liikuskelee. Siellähän ne ryökäleet liikuskelee. Just tällä siis aukee kohissa ja tuolla ne menee, jolkottelee ja menee tien yli ja tällaista.